Yes. Hei, minun nimi on Artem Danilians ja kuten kaikissa koulutuksissa, niin tässä on taas naisenemmistö, koska miehet luulee, että ne osaa jo kaikkia. On mukava nähdä miehen myös täällä, että niitä on kuitenkin tässä 5 edes. Alright. Hei, tosiaan ajatus on tänään puhua sisältömarkkinoinnista ja ehkä hieman kerron itsestäni. No, mun tarina on ehkä semmonen, että lukiossa, kun kaikki mun kaverit miettivät, että miten voi pyytää tuota tyttöä ulos ja menisikö se kahville vai näin poispäin, niin mä oon taas silloin alkanut koodaamaan. Eiks niin? Mut miettikää, koodeet on nyt miljonääriä ja ne saa naisia ja autoja ja kaikkia. Nörtit on nykyään aika hip. Mut anyway, niin mä koodasin ja sitten mä rakastuin japanilaisen animaation animen. Ja sitten mä ajattelin, että hei, tässähän voisi yhdistää. Mä haluan opetella, miten koodataan portaaleja, isoja portaaleja. Ja sitten mä tykkään animeista. No mitä jos mä loisin animeportaalin? Ja sitten yrittäisin markkinoida sitä. No okei, opinto rahalla ei paljon, markkinointibudjetti ole kovin iso. Että täytyy sitten miettiä jotain muita keinoja ja konsteja. Mä loin sen sivuston, mut sitten ketä jokin kiinnostanut. Aika semmonen perinteinen niin sanotusti keissi. Mut sit mä ajattelin, että hei, mitä jos me luodaan sisältöä? Niin meillä on sitten puoli vuotta eteenpäin, niin meillä oli 10 henkilöä meidän tiimissä ja ne kaikki asui Jenkeissä. Mä asuin sitten Jenki aikavyöhykkeessä, joka suoraan vaikutti siihen koulunkäyntiin. Sen takia mä oon käynyt lukion 5 vuodessa. Mä olen anonuista 6, mutta ei annettu. Mutta anyway, niin sit se homma lähti niin kuin lapasesta, se alkoi kasvaa, niin meillä yhtäkkiä oli oma artisti, joka piirsi taustakuvia. Meillä oli oma radiokanava, meillä oli oma ryhmä, joka subbasi sitä hommaa. Ja sitten mä huomasin, että mulla on 500 000 henkilön community. Ja silloin siinä aikana tuo Google AdSense oli aika uusi juttu. Niin mä isken sitten Google AdSense sille ja siitä alkoi tulla vähän rahaakin. Se oli aika mielenkiintoinen kokemus, kun sulla on näinhän lähettää shekkiä Google, kun tavallaan teet, olet publisher niiden verkossa, niin sit kun sä oot tienannut jonkun verran, niin lähettää sekin sitten. Kun Jenkeissä tavallaan ei ole niitä nettipankkeja ja tommoista ollut silloin, niin se on mielenkiintoista mennä Nordean ja näyttää sitä shekkiä, jossa lukee Googlella ja 1000 taalaa. Ja sitten hän katsoi mun henkilökortin ja lukee Artem Danilians, vähän outo nimi. Katsoi sitä sekkiä, niin se on vähän kastunut myös pöydällä, niin se näyttää siltä, niin odota hetki! Mä käyn tarkistamaan meidän päälliköltä. Mutta anyway, niin silloin mä hokasin, että sisältömarkkinointi on oikeasti se juttu. Ainoa tavallaan tapa tapella muiden kanssa niin sanotusti näistä kävijöistä oli luoda laadukasta sisältöä. No, karma on semmoinen ikävä juttu, niin sitten mä en muista minä vuonna, mutta venäläiset hakkeroi sen palvelimen ja tuhoisi täysin sen koko portaalin. Ja myös varmuuskopiot. Tästä opimme, että ei kannata säilyttää varmuuskopiot samassa paikassa, missä on se itse kohde, mitä halutaan varmuuskopioida. No, ehkä mä oon nyt vähän viisampi. Mut anyway, niin silloin tavallaan mä aloitin jo sisältömarkkinointia, mutta mä en vielä tiennyt, että mä teen sitä, koska ei silloin ollut termiä silloin. Mutta sitten jos mä lyhyesti kerron meistä, niin mä tiedän, että tää on kaikista tylsin juttu, niin mä menen nopeasti. Mutta siis käytännössä mulla on aina ollut intohimo yhdistää teknologiaa ja markkinointia. Mun mielestä on mahtava tehdä Facebook-mainonta vaikka, mutta sen sijaan, että se loppui siihen, niin tehdä joku Facebook-applikaatio sitten. Tai tehdä mobiiliaplikaatio jotain hauska kampanja varten ja näin poispäin, niin se on aina se teknologia kulkee sen sähköisen markkinoinnin niin kuin käsi kädessä. Niin mä halusin sitten perustaa semmoisen yhtiön ja niin teinkin ja 2010 perustettiin yhtiö ja nyt se on ollut aika mielenkiintoinen, että se on vähän kasvannutkin, että mä nyt toimitan 4 maassa. Suomessa ja sitten Venäjällä, sitten tuossa Virossa ja Ukrainassa, että meitä on noin 20 henkilöä nykyään ja meillä on kansainvälisiä asiakkaita ja se on ollut ehkä mulle isoin semmoinen juttu, mitä mä hokasin, että eihän niiden kaikkien täytyy olla Suomesta.
Niin sitten kun mä sen hokasin, niin mä ymmärsin, että ai jää, että no okei, että maailmahan aika iso. Tännehän mahtuu. Ja hei, tätä Facebook-juttua tarvii myös skottilainen kaveri ja amerikkalainen firma ja näin poispäin. Mutta tosiaan niin me ollaan Google AdWords ja Yandex Direct sertifioitu ja näin poispäin, mutta sitten asiakkaita, niin ollaan tehty portaleita tuolle S-ryhmän osuuskaupolle, mutta myös tehtiin mikroyritykselle kaiken näköisiä ratkaisuja, että se vaihtelee niin kuin laidasta laitaan, että sekä isolle asiakkaille että pienille asiakkaille ja näin. Mutta me tehdään sähköistä markkinointia, kaikki AdWordsia ja näin poispäin, Facebookia ja muuta, ja YouTube-mainonta vaikka, ja sitten webiä, mobiilia, ja Facebook-sovelluksia ja sen sellaista. Ja no, minun aksentista ehkä huomaa, että en ole ihan Suomesta, niin mä oon alun perin Venäjältä, ja sitten kun meillä on nyt tosi paljon porukkaa, venäjänkielistä porukkaa, niin me sitten pystymme tuottamaan aika mielenkiintoisia palveluita yrityksille, jotka haluavat markkinoida Venäjällä. Jees. Ja sitten tuosta sisältömarkkinoinnista ehkä sen verran päästä nyt varsinaisen asian, se tylsin osuus on nyt takana. Nyt voimme jatkaa. Okei, niin sisältömarkkinointi on käytännössä sisällön luomista, ja sillä pyritään joko pitämään asiakkaita tai hankkimaan uusia asiakkaita. Ja sisältömarkkinointi, niin kun mä tätä mietin, tätä tolkia, niin mulle tuli mieleen, että se on äärimmäisen yksinkertainen asia, mitä mä kertoisin. Mulla on viimeisellä slaidilla se ydinjuttu. Sitten loput on fillereitä käytännössä. No, anyway. Se on äärimmäisen yksinkertainen juttu, mutta sitä tavallaan monet ei vieläkään hoksa. Siis luodaan sisältöä. Ja sillä sisällöllä saadaan asiakkaita tai pidetään olemassa olevia asiakkaita. Okei, hyvä. Mutta mä ajattelin, että paras ehkä kertoo just tarinoiden kautta. Ja just niiden tarinoiden kautta, niin kuin omien tarinoiden kautta. Niin mä kerron tämän videon tarina. Muuten tämä esitys sitten myös löytyy SlideShareista, niin tuosta ylhäältä aina löytyy se linkki, mistä pääsee katsoa, jos mä näytän jotain nettisivua tai videota ja näin, niin ylhäällä on aina linkki. Mutta mä kerron tarinan. Soitta Oulun yliopiston proffa ja sanoi, että hei Artem, meillä on kansainvälinen ryhmä, voisitko tulla puhumaan sähköistä markkinoinnista? Okei. Okay. Hyvä juttu, no problem. Ja se on tuolloin ja näin. No toki, niin kuin yrittäjillä monesti käy, niin se esitys tehdään niin kuin päivä ennen sitä varsinaista esitystä ja sitten taksissa vielä vähän viilataan. No, tuut siihen yliopiston ja sitten huomaat, että ei siellä paljon porukkaa ole. Että siellä on ehkä 10 henkilöä. No, toki mä en lannistu, niin se on ihan sama. Mä aina ajattelen, että esiintyminen on niin hauskaa. Oikeesti. Mä aina pyrin harjoittelemaan sitä lisää ja lisää ja lisää, koska se on äärimmäisen hauskaa. Mulla on täys autoriteetti. Te olette hiljaa, mä puhun. Mä komennan teitä, te tottelette. Tää dynamiikka on todella, no ehkä nää on niitä venäläisiä vaikutteita siellä taustalla. Anyway, mennä asiaan. Niin. Mä tulin sitten, että okei, että sitten mä pyysin sitten sitä proffalta, että hei, saanko mä nauhoittaa tämän luennon videolle. Sitten mulla on tommonen perusvideokamera, mutta tärkein elementti siinä videokamerassa on langaton mikki. Se on tosi tärkeä. Niin mulla on langaton mikki ja kamera, ne on maksanut muutamia satoja. Joko kovin iso investointi. No mä sitten nauhoitan ja se on tunnin esitys ja näin poispäin. Okei, se on ihan ok. En editoi, en tee mitään checkia. Who cares? Laitan vaan YouTube. Okei, ja nyt kysymys teille. Testataan, että ootteko te hereillä. Niin, tää on video, jota ei ole leikattu, ei ole promottu. Tää on niin kuin sitä pisimmästä päästä,
että yleensä YouTubessa videot tavallaan on paljon paljon lyhyempiä ja näin poispäin, niin montako henkilöä on nähnyt tämän videon? Ei ole laitettu euroakaan markkinointiin, ei ole linkattu mistään, ei ole laitettu mihinkään isolle nettisivulle, pukattu vaan YouTubeen ja pff, whatever. Montako henkilöä on nähnyt tämän videon? Mikä sulla oli aihe? Haukon optimointi. Onko meillä arvauksia? 2, 10. Okei, okay. Hyvä. Hyvä, hyvä. 2000, okei. Okay. 75 000. Ei. Okei, okay. Mä paljastan. Joo, kyllä. Ja tätä videota on nähnyt, mä viime kerralla katoin aamulla 180 000 henkilöä. Ja tämä kyseinen video, jolla ei ole ikinä tehty mitään, on johtanut näin 30 tarjouspyyntöä ympäri maailmaa. Ja jos mietti, se ei vaatinut mitään muuta kuin pienen investoinnin ja sitten pisaran sitä rohkeutta, kun mä en puhu täydellistä englantia. Ei niinku lähelläkään. Mut mun asenne on ollut ihan sama. Mä nyt pukan ja sä katot. Niin sen takia mä oon aina ajatellut, siis jos mä kerran ensimmäisistä videoista, mä oon nauhoittanut ensimmäisiä videoita ja sitten nauhoitan kotona ja mulla on hyvä mikki ja näin poispäin. Täällä mä nauhoitan ja sitten se on take 48, koska edelliset 43 on epäonnistunut, niin sitten mä oon silleen, että okei, että hei Artemin ja Daniel Jans ja tänään meillä bla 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 ja sitten kissa kävelee ohi ja nakkaa sen mikrofonin. Niin sit mä oon ollut jo semmonen, että no ihan sama, laitan sen mikrofonin ja jatkan siitä. Mä oon silleen, että en jaksa, en vaan jaksa. Tää ei niinku kiinnosta sen enempää, tässä on mennyt 4 tuntia ja tää on 15 minuuttia video. Ei niinku ollenkaan mitään järkeä. Okei, mä pukkan sen video ja toki punaisena sit laitan sen LinkedInin ja sitä ajattelee, että voi vitsi, että varmasti tulee jotain tommosen palautetta, että hei, että edes vähän tsemppiä. Kissat maukkuu, mikrofoni kaatuu ja näin, niin tää on hirveä ammattilainen tää video. Okei. Sitten yhtäkkiä tuli ensimmäinen kommentti, että hei, tosi mielenkiintoinen aihe, että näitä vaan lisää. Mä olin silleen, että joko ne on tyhmiä, tai se on tosi hyvä juttu, mitä mä tässä nyt kerron. Ja silloin tavallaan mä älysin, kun mä näin sen ensimmäisen LinkedIn kommentin, että sisältömarkkinoinnissa ei ole kyse siitä itse sisällöstä niin paljon, jos miettii niin kuin bisneksen näkökulmasta, kuin siitä prosessista. Se on prosessi. Sä pukkaat sitä sisältöä niin paljon. Ja sitten jos te tiedätte YouTuben suosituin tähti, tuo PewDiePie. Kuinka moni tietää PewDiePie? No niin, hyvä. Niin PewDiePien ensimmäisiä videoita, jos te katsotte, niin hän ei edes näyttä oma naama siellä ja hän puhuu ja hän ei ole semmoinen karismaattinen, hauska, itsevarma. Hän on semmoinen perusnörtti, joka kotona pisti sen kameran päälle ja vähän pelaa ja kertoo vitsejä ja kiroilee paljon. Tää on tärkeä juttu YouTubessa. Mutta siis pointti on se, että ne ensimmäiset sisällöt on aina syvältä. Joten jos sä pysähdyt siihen, no sit sä oon vähän silleen, että no tää sisältömarkkinointi ei toimi. Mutta jos sä koko ajan teet sitä, ja jos siitä tulee prosessi, ja esimerkiksi nyt mun slaidit on englannin kielellä, koska mä pistän ne slideshareen, ja ne saa paljon enemmän näkyvyyttä, jos ne on englanninkielisiä. Ja suomalaiset ymmärtää englannin kielen todella hyvin, joten mä en usko, että tossa on mitään ongelmia. Niin ihan kyse siitä, että jokainen kerta, kun mä käyn puhumassa, esiintymässä tai luoda jotain sisältöä, niin mä aina mietin, että miten mä pistän sen nettiin. Miten mä saan tälle mahdollisimman paljon näkyvyyttä? Ja näin poispäin. No tossa jos mä kerron pienen vinkin, niin tehän tiedätte, että YouTubessa näkyy ne pienet kuvat, thumbnailit videoista. Niin YouTubessa on mahdollista korvata se thumbnaili, mitä se valitsee sun puolesta. Ja jos sä siihen laitat vähän tekstiä ja teet sitä tyylikkään, niin silloin on paljon paljon suurempi chanssi, että sä oikeasti saat näkyvyyttä. Ja tuo on semmoinen video, missä me panostettiin siihen thumbnaille. All right. Yes. Toinen tarina, niin
Mä tykkään myös tehdä, tai siis mä tykkään kouluttaa. Mun mielestä se on hauskaa. Ihmiset on mukavia. Niin ja mä vieläkin en voi vieläkään ymmärtää, miten tästä voi joku maksaa, kun tää on niin hauska minullekin. Mutta mä en toki sitä kerro silloin tarjouspyyntövaiheessa. Mutta anyway, niin mä ajattelin, että hei, mitä jos, kun tää koulutuksen hinnoittelu on aina vähän vaikea. Onko se 50, onko se 100, onko se 300, onko se 500, kenelle ja näin poispäin. No, sitten opiskelijat ei tule ja tällä ja näin poispäin. Sitten miten ne, joilla ei ole niin paljon fyrkä käytettävissä, miten ne freelancerit. Oh, anyway, niin mä ajattelin, että hei, mä teen semmoisen jutun, että mä luon koulutuksen ja sitten sitä varten teen myös nettisivun ja näin poispäin. Ja ajatus on sitten semmoinen, että jokainen saa valita, paljonko se koulutus maksaa, mutta myös se saa valita, että paljonko sitä koulutuksesta menee minulle ja paljonko menee hyväntekeväisyydelle. Mä en keksinyt mitään hyväntekeväisyyskohdetta, joten mä valitsin silloin aikanaan OUSin lasten syöpäosasto. Ja mä sain yhdeltä hotellilta ilmaiseksi heidän kokoustilaa, koska ne sai vähän markkinointia ja muuta vastaavaa, ja sit mä odotin, että milloin tää epäonnistuu. Koska mä ajattelin, no jos joku maksaa, niin ehkä euron. Et jos sulla on mahdollisuus vaikuttaa siihen maksamiseen, niin ehkä sä valitset sen niin kuin pienimmän mahdollisen. No okei, joku aika on sitten mennyt ja mä oon markkinoin vähän feisissä, ja sitten yhtäkkiä lehti kiinnostui, sitten lehti kirjoitti, ja sitten paikat loppui. Tuli täyteen ja me kerättiin 1000 euroa lasten syöpäosastolle ja 1400 minulle. Ja tää oli minulle aika mielenkiintoinen, että miksi ne valitsi silti niinku minua, vaikka olisi voinut niinku laittaa kaikki rahat hyväntekeväisyydelle. Mut se oli hyvä keikka ja se pääsi tuohon Oulun 100 tekoa listalle. Ja nyt sitä tuotteistetaan, että tästä tulee sitten, me tehdään ohjelmistoplatformi, jolla jokainen voi luoda näitä sitten koulutuksia itse. Et mun mielestä niin kuin tästä on tullut sitä aika mielenkiintoinen juttu. Vaikka tämä on vähän niin kuin offlinea, mutta se loi meille onlineissa paljon arvoa, koska meistä kirjoitettiin. Se oli nettisivulla, kaupungin nettisivulla, sitten se oli lehden nettisivulla ja näin poispäin. Faceissa oli levennyt ja näin. Mutta sitten se viimeinen juttu, mitä me tehtiin, niin me tehtiin ilmainen mobiilisovellus. Niin, koska sisältö, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on videota tai se on tekstiä. Sisältö voi olla peli tai applikaatio tai mitä tahansa. Meillä nyt on todella hyvä osaaminen tuossa mobiilipuolella ja me haluttiin tuoda sitä jotenkin niinku esiin sillä, että se on niinku arvokas. Ei sillä, että hei, me nyt tehdään mobiileja. Osta nyt! Osta heti, muista, mä oon venäläinen. Mutta anyway, niin pointtina siinä on se, että me haluttiin niinku näyttää, että me osataan ja tehdään ja näin poispäin. Tehtiin se ilmainen sovellus, laitettiin App Storeen ja nyt katsotaan, miten sille käy. Mutta sovellus on yksinkertainen, se korvaa sen iPhonein oman voice memo recorderin. Siis et voi, niinku, onko se sanelin sitten, että se korvaa sen sanelimen tuolla meidän softalla ja sillä pystyy jakamaan sen Dropboxilla ja GPS-laitteja ja näin poispäin. Jakaa vaikka oman sijainnin ja linkkejä ja muuta vastaavaa. Käytännössä mä tein sen itselle. Koska aina kun mä kävelen, mä sitten sanelen ja sitten lähetän assistentille. Niin yes. All right. Mutta jos ajatellaan meidän yhtiötä, niin meidän missio, jos miettii sitä nettiä, meidän missio on auttaa yrityksiä menestymän niin kuin verkossa. That's it. Se on meidän missio. Ja sen takia me kaikki meidän koulutusmatskut ja videot ja luennot ja blogipostaukset ja oppaat, kaikki laitetaan ilmaiseksi jakoon nettiin. Jollakin on vielä vanha-aikaisia ajatuksia, että no mä päin pistä mun esitystä nettiin. Se on rahan arvokas. Nehän ei sitten tilaa multa koulutuksia, kun kaikki on siinä presiksessä. No anyway, niin kun me joskus aikana panostettiin slideshareen, niin oliko se 20 tai jotain presistä, mitä ollaan siihen laitettu, niin sitten sieltä alkoi tulla tarjouspyyntöjä.
hei, nähtiin sun tuo presis ja näin poispäin tästä ja tästä asiasta, että voitko tulla kouluttaa tänne ja tänne, niin sitten mä katson karttaa nopeasti, missä se pikku paikakunta on. Kyllä mä voin, bussit kulkee. Niin se on mahtava, että se oikeasti tuottaa tulosta, mutta se on paljon, paljon hitaampaa kuin ne muut vaihtoehdot. Ja on vaihtoehtoja, Facebook-mainonta, AdWords-mainonta ja näin poispäin. Niillä saa oikeasti paljon nopeammin tuloksia. Mutta jos sä haluat rakentaa jonkinlaista followingia niin sanotusti, jos sä haluat rakentaa semmoista mielikuvaa, että sä oot ekspertti ja näin poispäin, niin sisältömarkkinointi aika lailla on ainoa vaihtoehto. Alright. Mutta sitten jos ajattelee meitä, niin jos joku käyttää meidän materiaaleja hyväksi ja tekee sen avulla niitä asioita, mistä me laskuttaa rahaa niin sanotusti, niin se ei muutenkaan kuulu meidän kohderyhmä. Se on ihan fine. No problem. Jees, ja sitten yritykset niin ei oikeasti osa sisältömarkkinointia. Siis ihan oikeasti, jos puhutaan. Mä kerron esimerkin kautta. Kuvitelkaa, että Kaleva lehdessä tai niin, olisi ainoastaan artikkeleita Kalevasta. No meillä pomo kompastui johonkin ja löi vähän jalkaa ja nyt se on sairaslomalla. Ja sitten tehtiin tabloid-versio, tehtiin tätä. Niin se on vähän silleen, että no joo, ja paljon sä haluat tästä lehdestä? Kiitos, ei. Niin, mut yritykset kuitenkin, ne ei niinku hiffaa sitä, että ne jatkuvasti puhuu itsestä. Meidän projekti, meidän juttu ja näin poispäin. Okei, ymmärrän täysin. Mutta jos sä oot julkaissut uuden saitin, vaikka WordPressilla, Drupalilla, tai sulla on oma alusta, tai sä oot tehnyt sovelluksen, niin tee sitä case study. Kerro, miten tavallaan te ootte ratkaissut jotain tiettyä ongelmia, mihin ongelmiin te ootte törmänneet, mitä kannattaisi välttää, mitä best practicea, mistä te ootte lukenut näitä sähköisen markkinoinnin vaikka vinkkejä liittyen siihen mainontaan, mitä te ootte käyttänyt, miten paljon teidän budjetti oli, mikä oli konversioprosentti ja näin poispäin. Mutta se on se perinteinen, tehdään se blogi, sehän on sisältömarkkinointi, eikö niin? Tehdään se blogi, viimeinen päivitys vuodelta 2007, ja sekin on, blogi on avattu! Anyway, yritykset aidosti, kun mietti sisältömarkkinointia, niin ne ei ymmärrä sitä, että sä oot tietyllä lailla publisher. Sä oot vähän niin kuin lehti. Ja sun täytyy sitten tehdä lehti tietylle kohderyhmälle ja olla arvokas. Tuoda sitä arvokasta sisältöä sille sinun kohderyhmälle. Alright. No, puhutaan tosta... että miten päästän alkuun ja mitä asioita kannattaisi ottaa huomioon. Ja sitten ehkä mä voisin kertoa muutamia vinkkejä. Mutta muistakaa, se viimeinen slaidi. Siinä on niinku se varsinainen niinku pääjuttu, se salaisuus. Okei, no ensimmäinen juttu niin on ehkä missio. Ja ei semmoinen missio, niinku monella yhtiöillä on missioita. Kiitos, ei näitä, että me kasvatetaan Suomen suureksi ikkuna jotain tarjoajaksi tai muuta, vaan semmoinen missio, joka aidosti on sinun yhteyttä isompaa. Otetaan esimerkki, niin kun me liikutaan niin paljon tuossa teknologiassa ja näin, niin yksi henkilö on tehnyt nettisaittia ja sitten hän loi uuden teknologian, jolla voi luoda niitä nettisaitteja. Hän julkaisi sen ilmaiseksi ja hänen missio oli, että hän haluaa, että muutkin yhtiöt voivat rakentaa nettisaitteja mahdollisimman helposti. Niin siitä sitten missiosta tuli paljon isompi kuin hänen oma yritys. Ja sitten jossain vaiheessa se missio oli se juttu, joka toi eniten rahaa. Se teknologia, niin se oli vähän niin kuin taustalla oleva juttu. Mutta jos miettii missiota, niin se voisi olla jotain tommosta. Et me halutaan auttaa ketä ja sitten missä, Suomessa, Euroopassa, Oulussa ja sitten jotain lisäarvoa, mitä me heille annetaan. No, hyvä esimerkki, että me haluamme auttaa
pieniä yrityksiä Suomessa parantamaan omaa myyntiä vaikka. Se on selkeä ja se ei häiskähtä rahastukselle. Ja sitten se on myös kompassi, mitä voi käyttää sisällön luomisessa, eikö niin? Että jos meidän missio on auttaa pieniä yhtiöitä Suomessa, niin todennäköisesti meidän sisältö on suomenkielinen. Todennäköisesti, kun siinä mainittiin pieniä yhtiöitä, niin todennäköisesti me emme puhu jostakin isoista softista, joka maksaa miljoona, tai emme anna semmoisia vinkkejä, että no palkka 100 myyjä lisää, sillä se hoituu. Ja sitten se lisäarvo, mitä me halutaan tehdä, niin me haluamme auttaa niitä parantamaan omaa myyntitulosta vaikka. Niin siinä on asiakas niin sanotusti edellä. Ja se on mielestäni hyvä missio. Ja kun meillä on missio selvillä, niin sitten meidän pitäisi miettiä, että kuka on meidän asiakas? Kenelle me tehdään sitä sisältöä? Onko se toimitusjohtaja? Onko se yrittäjä? Ja näin poispäin. Et oikeasti määritellä sitä. Kuka on sinun ihanne asiakas? Kuka yleensä tilaa sinun palveluita? Onko se markkinointiassistentti, jolle annettiin tehtäväksi kilpailuttaa jotakin yhtiöitä ja sitten hän tarjoaa vähän niin kuin, että no näistä se yksi on paras. Tehdäänkö me se hänelle? Tehdäänkö me sille yrittäjälle, jolla ei ole ikinä aikaa mihinkään? Puhun omasta kokemuksesta. Jos se blogipostaus on enemmän kuin 4 lausetta, niin sitten se skipataan. Niin ehkä sille yrittäjälle tehdään jonkinlainen videosisältö sitten. Tai tehdään joku tommonen opas, että tee se itse ja aloittava yrittäjä, jolla monesti ei ole rahaa, niin hän voisi tehdä jotain tiettyjä asioita itse. Esimerkiksi meillä on nyt LinkedIn opas tulossa ulos just sen takia 3 kielellä. Just sen takia, koska ne, jotka voivat tehdä sitä LinkedIn mainontaa ja sitä markkinointia itse, niin ne voivat hyötyä sitä oppasta, mutta sitten ne firmat, jotka tilaa meiltä sitä palvelua, niin ne katsoo, että no tuo firma todennäköisesti osaa. Tossahan se näkyy, niiden osaaminen, se on hyvä. Ei jakseta tehdä itse, soita sille tyypille ja sano, että tule käymään. Näinhän se yleensä käy. Mutta sitten kun meillä on tiedossa, kenelle me tehdään sitä sisältöä, niin sitten pitäisi miettiä, mistä me kirjoittaisimme. Okei? Okay. No, tähän on monenlaisia työkaluja. Toki voi ihan niin kuin päästä yrittää keksiä jotakin, mutta mä tykkään siitä, että on jonkinlainen data olemassa. Se on mahtava. Ja netissä varsinkin, niin sähköinen markkinointi ylipäätään se on niin kiva, että monia asioita voi mitata. Ja meillä on tänään myös puheenvuoro siitä Google Analyticsistä, niin siellä varmasti käy vähän pitemmällä asiaa. Niin. Mutta yksi juttu. Google Keyword Planner. Aika mielenkiintoinen, yksinkertainen ja muistakaa, tuolla se URL-baari sitten, jos te sitten haluatte klikata, kun olette ladannut sen esityksen itselleen ja pääsette suoraan siihen oikeaan paikkaan, niin ei tarvi kirjoittaa niitä muistinpanoja. Mutta anyway, tämä on semmoinen työkalu. Se on tehty AdWords mainostajia varten, mutta sitä voi käyttää myös, jos on ilmainen Gmail-tili ja et ole ikinä aikamuksissakaan mainostaa AdWordsia, niin sä voit käyttää tätä työkalua. Sä laitat siihen jotain avainsanoja tai jotain hakutermejä ja sitten valitset, että millä kielellä haluat tilastoja ja missä maassa ja näin poispäin. Tossa mulla on valittu maailma ja sitten kieli English ja näin poispäin. Sitten se näyttää sulle, että paljonko tätä hakutermiä etsitään siinä sun valitussa alueessa. Niin tuossa Adult Education niin 40 000 kertaa. Mutta sitten tämä on se mielenkiintoisin. Niin tässä se myös ehdottaa muita avainsanoja ja hakutermejä, mitä ne ihmiset, jotka etsi sitä ylempää, käyttävät. Niin siitä sä saat ajatuksia. Jos sä vaikka myyt ikkunoita, niin ikkunoiden asennus vaikka, tai mitä tahansa, mä en tiedä miksi mä nyt jäin näihin ikkunoihin, mutta anyway, niin laukkuja vaikka. Niin sit sä näet, että mitä ne muut ne hakutermit on ja näin poispäin, niin sit sä voit miettiä, että ahaa, no ne etsi tätä, ne etsi parasta diiliä vaikka, ja ne haluaa vertailla ja sitä ja tätä. Sit se antaa sulle tosi hyviä vinkkejä ja ideoita,
että mistä sä voisit kirjoittaa, koska sun täytyy kirjoittaa siitä, mistä muut on kiinnostuneita. Ja tämä työkalu näyttää, mistä ne muut on kiinnostuneita, mitä ne etsii, minkälaista tietoa ja näin pois. Näin poispäin. Ja sitten tämä toinen työkalu Google Trends, niin se näyttää trendejä. Sä voit esimerkiksi nähdä tuossa, että tuossa on kaksi termiä pistetty vastakkain, adult education ja online education. Nähdään, että adult education ja etsitään vähemmän ja vähemmän, mutta tuo online education pysyy aika lailla samana. Niin jos mä olisin vaikka jonkun joku laitos tai taho, joka tarjoaa adult educationia, niin ehkä mä kirjoittaisin sisältöä käyttäen online education eikä sitä adult educationia, koska sitä etsitään enemmän. Ja tuo Google Trendi näyttää myös trendiä tietyissä maissa, esimerkiksi Suomessa ja Jenkeissä, niin voi tehdä sit hauska sisältöä vaikka, että mitä yhteistä on myynnillä ja Justin Bieberillä, vaikka. Ja silloin sä voit ratsasta näillä trendeillä. Mikä se oli se henkilö, joka voitti sitten Euroviisoa, vähän erikoisempi? Se mies, nainen... Conchita, joo. Niin mä huomasin, että ne fiksut markkinoijat, niin ne heti pisti sisältöä ja ne ratsasti sillä Conchita Waveillä, että miten sähköinen markkinointi on vähän niin kuin Conchita Euroviisuissa ja näin poispäin. Niin ne ratsasti näillä avainsanoilla ja näillä trendeillä. Mutta tuolla työkalulla te näette tietyn trendiä, mitä siellä etsitään. Ja sitten myös voi katsoa, että mitä etsitään tavallaan tietyssä alueessa, vaikka Suomessakin eri kaupungeissa nähdä, mitä etsitään. Okei? Ja sitten tämä on ehkä uusimpi työkalu meidän työkalupakissa, niin BuzzSumo. Niin se näyttää, mikä sisältö menestyy somessa. Että tuolla meillä on esimerkiksi laitettu avainsanaksi mainonta ja sitten se näyttää artikkeleita, jotka ovat menestyneet somessa. Tuossa esimerkiksi tätä artikkeleja on jaettu 10 000 kertaa Facebookissa. Niin sillä tavalla me voidaan nähdä, jos me halutaan luoda sisältöä, joka saa tykkäyksiä, jakoja ja muuta, niin tuolla työkalulla me voidaan nähdä, että minkälaisia otsikoita ne on ollut, ne sisällöt, jotka on saanut niitä jakoja. Minkälaista sisältöä se on ollut, ja me voimme apinoida. Sehän on sallittua. Toki ei copy-pastea, mutta vähän niin kuin oppia niiden tuloksista. Ja Suomessahan tuo Facebook, niin kuin te näettekin, että se on ylivoimaisesti niin kuin suosituin tapa jakaa sisältöä, tykätä ja näin poispäin. All right. Ja muuten mä unohdin sanoa, että saa kysyä milloin vaan. Että jos on kysymyksiä tai haukkuja, niin kertokaa vaan, koska ajatus, että tästä piti tulla vuorovaikutteinen, mutta meillä on vielä aika. Mutta sitten tulee se vaikein kohta, luodaan sitä sisältöä. Ja pitää valita oikea formaatti, teetkö blogia, videota, presentaatiota, audiota ja näin poispäin. Mikä sopii sinulle? Minulle henkilökohtaisesti helpompi on luoda presiksiä ja videoita. Kirjoittaminen on todella tuskasta. Aivan äärimmäisen tuskasta. Mä en tykkää sitä. Mut videot ja esitykset, ne on hauskoja mun mielestä. Ja sit pitää valita se oikea platformi, missä sä julkaiset sitä sisältöä. Onko se YouTube, onko se sinun yrityksen blogi, onko se Tumblr, onko se Vine, onko se whatever. Ja sitten käytä kuvia. Mun mielestä se on jo tämmönen hyvin tunnettu juttu, mutta käytä kuvia, jos sä teet tekstiä varsinkin, niin käytä kuvia. Ja hyvä esimerkki on tuo Mashable.com, joka on maailman suositumpia blogia nykyään, niin niillä ne kuvat on aivan äärimmäisen isoja. Mutta se on ihan tehty tahalla ja mittauksien kautta. Ja sitten kirjoita hyviä otsikoita, missä on käytetty niitä avainsanoja, mitä muut ihmiset etsivät. Koska silloin sun sisältö menestyy paremmin hakukoneessa. Ei ole sinänsä niin kovin vaikea. Mutta sitten okei, meillä on sisältö luotuna, hyvä juttu, mahtava, mutta pitäisi myyntiäkin tehdä. Ja pitää määritellä se tarkka tavoite, mitä me halutaan saada aikaiseksi. Meidän tapauksessa tavoite on hyvin yksinkertainen.
yhteydenotto. Me halutaan yhteydenottoa ja that's it. Jos se YouTube-video tuo meille yhteydenoton, yes, tapahtui konversio. Jos joku käy meidän saitilla ja löytää jonkun oppan, ja siinä oppassa lopuksi sitten, että hei, annamme ilmaista pikakonsultaatiota, ja sitten sä otta yhteyttä, näin, yhteydenotto tapahtui, yes. Niin kaikki sisältöä, mitä me tehdään, niin siinä on aina tavoite, että se johtaa yhteydenottoon. Jees, ja sitten pitää mitata sitä sisältöä tosiaan, että mikä sisältö tuo, miten paljon konversiota, ja sitten tehdä sitä sisältöä, joka, siis sen tyylistä sisältöä, joka tuottaa konversioita. Okei, ja sitten promota meidän sisältöä, no tee sitä helppoa. Laita siihen Facebook-jakonapit ja näin poispäin. Tee sitä helppoa, tykätä, jakaa ja näin. Sitten käytä metadataa, tuommoinen teknisiin juttuihin, mutta jos sulla on blogi vaikka, niin kun ihmiset jakavat sitä blogiartikkeleja Faceissa vaikka, niin siinä teknisesti voi määritellä, mikä kuva näkyy, mikä otsikko näkyy, mikä kuvausteksti näkyy. Ja tuunamalla niitä, niin saa paljon enemmän jakoja, tykkäyksiä ja muuta. Ja sitten sosiaalisen median näitä influenssareita, että etsi Twitteristä esimerkiksi ketkä puhuu näistä samoista aiheista, ja kun sulla on semmoinen sisältö, joka on aidosti arvokas, niin sit sä voit heittää linkin, että hei, kerro mitä sä oot mieltä. Se voi esimerkiksi jakaa. Mä oon kirjoittanut henkilökohtaisen blogiartikkelin liittyen siihen Ukraina-kriisiin, ja sitten mä twittasin tolle A2-studion tolle juontajalle, että hei, että tuohon sun ohjelman liittyen mulla on tommonen juttu. Sitten se twiittaisi sitä ja sitten sen influencerit twiittaisi, ja yhtäkkiä Iltalehti soitti ja sanoi, että no mitä sieltä, sitä Ukrainasta, kerropa nyt lisää. Et Twitter on siinä todella hyvä, mutta kukaan ei twiittaa sun mainossisältöä. Sen täytyy olla arvokasta, hyvä, aidosti hyödyllistä sisältöä. Okei, no sitten voi olla muita partnereita ja näin poispäin, ja on myös sallittua maksakin siitä, että sä promoat omaa sisältöä Facebookissa esimerkiksi, Twitterissä ja näin poispäin. Mutta se ei saa perustua siihen. Se näkyvyys ei saa perustua siihen, että me maksataan, että meidän sisältö näkyy. Ja sitten, kun, niin kuin mä sanoinkin, että tämä on prosessi. Se ei lopu siihen, että kirjoitan yksi blogiartikkeli tai tehdään yksi video. Tämä on prosessi. Ja meidän tapauksessa tarkoittaa sitä, että me käytetään semmoista kuin Buffer Up-nimistä ohjelmaa, ja me sillä tavallaan jaetaan meidän sisältö kaikissa sosiaalisissa verkoissa, Pinterestissä, Twitterissä ja näin. Me ajastetaan sitä kautta, me seurataan tuloksia, konversioita ja näin poispäin. Se on muuten ilmainen, se Buffer Up. Sitten me käytetään Google Analytics Reportia, joka kertoo meille, mikä sisältö on menestynyt viime viikolla verrattuna siitä edellisen. Miten paljon konversioita on tullut? Meillä on Google Alerts käytössä, niin aina kun joku mainitsee meidän firman nimeä, niin Google ilmoittaa meille siitä, ja me sitten voimme siihen mennä siihen keskusteluun mukaan ja kertoa, että hei, kiitoksia kun tykkäsit tästä videosta, että jee, hyvä juttu. Sitten meillä on kalenteri meidän sisältöä varten, jossa näkyy, milloin tulee seuraava blogipostaus ja näin poispäin. Ja sitten kun sä et jaksa sitä tehdä, niin freelancer.com, ihana paikka. Sieltä freelancerin hän kirjoittaa sulle minkä tahansa oppaan, mistä tahansa aiheesta. Käännät vaan se suomeksi ja that's it. Mut nyt se tärkein slaidi. Oikeesti. Aloita tänään! Oikeesti! Koska se ensimmäinen sisältö tulee olemaan huono. Hyväksy se! Elä sen kanssa! Mutta se 100. video tai 100. blogiartikkeli, se oikeesti tuo sulle kauppa. Kiitoksia, mulla ei ole muuta.